Ne on sitten ilmeisesti tehnyt. Joo. Burger Lovers. Katsotaan, mitä meillä on alla. Siellä taitaa olla noin. Tuossa ranskalaiset. Pommes frites. Tässä on. Okay. Miten? Aika kisainen suola on tuossa. Wow. Damn. Mikä on kisainen? Kisasuola. Tiukka. Täällä on siis katsonut, että tämä tippu suolaa niin kuin tuolta rasiasta tälleen näin. Me katsot noit silleen niin kuin aika, no, onpas vielä vähän. Aika vihane. Vihainen meininki. Aika tää, rapea. Tästä kun haukkaa, niin. Tää rapea suola, mutta niin kuin ei noin rapeita noin ole. Huhhuh. Onks vähän kärsinyt? Vai ylisuolaisuutta? No ylisuolaisuutta ainakin. Ja järkkysuolaisia muuta. Jep. Oho. Noista tulee kyllä naama kipeäksi. Okei, katsotaan burgereita. Noin, testataan snacki, poliisi hampurilainen, joka on tämmönen kaksikerroksinen paastulla kananmulla varustettu hampurialainen legendaarista snackiltä, mikä on taas vaihteeksi kaivettu tuolta haudastaan. Maistetaan. Mullahan on tässä siis tietysti ihan normaali kerros. Eli käsittääkseni tämä eroaa tuosta ainoastaan sillä, että se on kananmuna. Ja ilmeisesti joku kastike puuttuu. Mutta molemmat on kympihintaisia. Siis täällä on erikseen ranskalaisena on 4 euroa. Nämä ranskalaiset, jotka on aivan järkyttävästi kärsinyt tästä näin tästä kuljetuksesta. Nämä on siis käytännössä kumia ja erittäin suolaisia myös. Mutta miltä se maistuu? Verrattuna siihen, että tämä on tuossa vähän viileä matkan aiheuttamista ongelmista johtuen, mutta tämä ei ole siis niinku pahanmakuinen. Tämä on niinku tämmöinen hyvä nakkikiska meininki. Että ei maistu ihan semmoiselta niinku hötöltä ja palkan siivulta sun muuta ja kuivalta joltain läpyskältä. Mut kymppi tästä aivan liikaa mun mielestä niinku hinnaks. Et ei tää niinku missään määrin niinku kympiarvoinen oo. Se on niinku 7,5. Niin voisi olla semmonen, että voisi niinku vähän Silloin kun se on lämpimänä. Vielä. Et 3 euroa noin kylmänä. No ehkä niin alas, mutta tässä nyt oli vähän technical difficulties, you know, niin ei oikein onnistunut tää. Joo. Minkälaisia fiiliksiä sulla on? No, kyllä nälkänsä syö. Ei tää mikään niinku mahtielämys oo. Mä jostain syystä tää niinku mua muistuttaa niinku Hesburger aika paljon tää niinku maan puolesta. Tää on aika semmonen lotiseva koste kaikesta soosista, mikä todella helpottaa tän nauttimista. Joo, varsinkin tää on mä en nyt tiedä johtuuko tästä kuljetuksen ongelmista vai johtuuko tää ylipäätään tästä paikan. Mutta ainakin mulla tää sämpylä on ihan järkyttävän kuiva. Mm. Onko sulla sama? No, aika lailla joo. Ei tää on niinku rapeen kuiva, että on ollut niinku pitkään hyllyssä. Ei. Mutta on niinku ihan totaalisen kuiva niinku kokemaisuutena. Ja sitten tää vaan niinku, tässä on hyvin semmoset niinku vanha klubburger niinku fiilikset tässä. Et maku on ihan niinku ok. Jos tää olisi lämmin, niin tää olisi ihan valla ok. Jep. Ei se silti olisi lämpimänäkään kympin arvoinen. Ei missään nimessä. Tää on niinku lama-aika. Takes me back. Paljonkohan tässä maksetaan nostalgiasta? Tuossa wow. Niinku snacki tarran fiiliksistä. Voi veikkaa, että aika hyvä. En tiedä, onko se vielä jotain maksamatta? Elkä. Niin. Okei. Ottaisitko tätä uudelleen? No, en mä. Minkä sä tilaisit tämän sijaan? Sulla on 10 euroa käytettävissä burgeria. Minkä sä tilaat? Aika paha, koska nykyään noin reemiumitkin alkaa olla sen kympin päälle. Että no, mutta siis suunnilleen kympiin. Jos on 10,90, niin ei häättä. En mä tiedä. Kyllä mä varmaan tilaisin jotain sossua. Sama. Sosiaali tai sitten tätä bonelessia. No bonelessmässi on kyllä aika piru hyvä. Se on kyllä tosi kova. Riippuu vähän fiiliksistä. Niin, totta. Et jos smashia, niin bonelessia. Jos niinku haluaa perusburgeria ja varsinkin parmesan ranskalaisia, niin sos. Mutta tässä on tietysti, kun nämä on silleen, kun nämä on näitä läpikypsiä, läpysköjä nämä pihvit, mutta ei näissä mitään niinku smashin kanssa tekemistä ole, mutta jos tähän niinku vertaisi niinku bonelessin niinku
niin olisi se niinku ihan... Molemmat on sama hinta siinä, ja sitten niin. Sä saat tämän, jep. Tai bonelessin. Jep, mitä. Ei mitään jako. Mutta okei, tästä jatkuu. Okei, sanois nyt arvosana. No, 3/5. 3/5? 2/5. 2/5. En mä tiedä, tässä oli jotain semmoista niinku pervoa, että se niinku kaikki toi nakkikioski mediokre meininki niin jotenkin maistui jossain määrin. Tai sitten mulla oli vaan oikeasti kova nälkä. Sulla oli nälkä. Mä näin sen takia, me syötiin nämä ranskalaiset, vaikka ne oli kylmiä ja ylisuolaisia. Jep. Niin sanoo se jotain siitä meidän nälänkin asteesta. Totta tuokin. Niin, ja siis näin ei ollut edes niinku haaleita. Ne oli siis kylmiä. Jep. Ja kumisia. Kyllä. Ja silti me syötiin. Kyllä. Mut joo, siis ensinnäkin niinku, kuten puhuttiin, niin tää merkki tässä päällä. Tämähän niinku, ja sun otsassa. Mm. Niinku ratkaisee aika paljon tässä. Että miksi me päädyttiin ylipäätään tilaamaan nää ruuat. Mut onhan tää niinku... Mitä? Onhan tää niinku ihan hirveä pettymys. No kieltämättä joo. Oli tos hyvin. Sä sanoit tos sämpylästä. Se oli hyvä. Mm. Se oli, tai siis, tai... jos se olisi ollut A, kuuma, tai edes hyvin lämmin, ja sit se ei olisi ollut ihan niin kuiva, kuin mitä se ainakin mulla oli. Mm. Mutta se, että se oli semmoinen niin kuin sopivan tiivis, ja se, niin kuin sä sanoit, niin se antoi hyvän hantaakin. Kyllä. Hyvä ote. Käden sijat oli ei murenevat. Että se niin kaiken tämän niin kuin surullisuuden... Niin kuin, laitamilla oli jotain niin kuin ilonpilkahdusta siihen, että tuosta niin kuin syömisestä ei tehty hankalaa, vaikka kaikki muu olikin tämän kokemuksen kanssa aika hankalaa. Mm. Okei, mutta sitten viimeinen kysymys. Tilaisitko uudestaan? En missään nimessä. Sama. Se siitä. Sinäkin sitä. Kyllä. Ensi kerralla jotain muuta. Todellakin.